kuljetusmaa rakennus Viljakainen Savo Sähkö, sen kannalta yhteistyö kumppaneita kaupungin Kimmo ja sitten numero 13. Ja näin sieltä mennään ja sieltä mennään ulkoa erittäin mitä siellä menee, mutta pääsee sieltä kuitenkin sitten pitämään tuon kolmannen paikan, mutta kaupungin viidentenä yrittää himasta kyksyttää siinä, yrittää ohi oikealta vasemmalta, yrittää välillä keskeltä, pääsee jostain alle, pääsee nousemaan neljänneksi, pääsee nousemaan. Kauppinen oli kakkospaikalla siinä pitkään, mutta sieltä pääsi sitten kuittaamaan. Ja nyt kuittaa Kauppinen. Kauppinen menee vanhana, sanoisinko, tuollaisena Maaria. Nyt mennään kyllä sitten jo Matilainen pitkästi tuolla pääsuoran jälkeen kaarteessa ja menettää myöskin B-finaalipaikan tässä. Maaliin tullaan. No, joka tapauksessa järjestys on 1-2 paikkojen osalta samaa numero 18, niitä Pekkonen.